Oikein jos voitiin kaikki YouTube tänään. Oi vittu. On sharpia-säätöstä. Eli tänään pelaan astuntia, joten tää on Inus-video. Eli vähän ääniä. Joo, eli tämmönen video, että mä en välttis vähän aikaa tekee tässä videota. Suosittelette katsoa sitä, mutta mulla ei vaan yksinkertaisesti on nettiä. Ja tää video tulee kaverina sillä. Joten pahoittelen, että ei tule videota vähän aikaa. Mut kello asumaan. Noniin, eli mä tuun tekemään vähän aikaa videota. Ja mä oon kuvannut Portoflesta tämmösen gameplay, mutta nyt ei ole se onnistunut, joten mä kuvaan tätä peliä. Joo, eli ei välttämättä vähän aikaa videota. Ei välttämättä vähän aikaa videota, joten me nähdään. Mä pahoittelen ja me nähdään ensi videon parissa, joka on vähän aikaa, joten mennään sanotaan nyt moikka moi vähäksi aikaa ja mä vaan pahoittelen tätä viivästystä, eli se olisi tällä kertaa moikka moi.